Oppitunti 1. Valokuvauksen harrastajat. Mielestäni tämä on erinomainen valinta valokuvauksen ystäville, jotka haluavat tutkia luovuuttaan. Olen samaa mieltä. Mahdollisuus vangita ainutlaatuisia hetkiä tekee valokuvaamisesta niin jännittävää. Mennään eteenpäin ja hankitaan tarvittavat laitteet, jotta voimme hyödyntää kokemustamme parhaalla mahdollisella tavalla. Täysin. Oikeat työkalut voivat todella parantaa valokuvien laatua. Lisäksi voimme kokeilla erilaisia tekniikoita ja tyylejä samalla, kun olemme sitä tekemässä. Kyllä, enkä malta odottaa, kuinka yksilölliset näkökulmamme näkyvät työssämme. Siitä tulee hauska seikkailu, täynnä oppimista ja luovuutta. Odotan sitä innolla. Tehdään suunnitelma kuvaamisen aloittamisesta pian. Ehdottomasti. Maailma on täynnä inspiroivia kohtauksia, jotka vain odottavat meidän vangitsemista. Oppitunti 2. Sadepilvet. Pidä silmäsi taivaassa, onko ne sadepilvet tuolla ylhäällä? Luulen, että ne voivat olla. Saatat ehdottomasti tarvita sateenvarjon, jos sitä alkaa kaata. Kyllä, on aina parempi valmistautua, varsinkin tämänkaltaisessa arvaamattomassa säässä. Täsmälleen. Opin sen kantapään kautta viimeisen ulkotapahtumani aikana. Mitä tapahtui? Jäätkö sateeseen? Kyllä. Olin täysin märkä ja jouduin etsimään suojaa puun alta. Se kuulostaa epämiellyttävältä. Tarkistan sään ennen kuin lähdemme ulos. Hieno idea. Tällä tavalla voimme nauttia ajastamme murehtimatta kastumista. Pidetään silmällä noita pilviä ja ollaan valmiita kaikkeen. Oppitunti 3. Kassaprosessi. Hyvää huomenta. Minulla on nopea kysymys kassaprosessista. Hyvää huomenta. Tietenkin, mitä sinun tarvitsee tietää. Olen utelias kuinka voin hyödyntää ostoksistani saamani alennukset. Se on hieno kysymys. Voit syöttää alennuskoodin kassalla. Täydellinen. Olin huolissani, että voisin jäädä ilman säästöjä. Älä huoli, se on suoraviivainen prosessi. Seuraa vain ohjeita. Kiitos selvennyksestä. Arvostan apuasi tässä. Ei ongelmaa ollenkaan. Olen täällä auttaakseni sinua kaikessa muussa, mitä saatat tarvita. Minusta tuntuu paljon paremmalta, kun saan ostokseni valmiiksi nyt. Oppitunti 4. Ole luova. Toivon, että meillä olisi enemmän aikaa olla luovia arjen askareiden tekemisen sijaan. Ymmärrän täysin. Joskus elämä on niin kiireistä, että luovuus jää taka-alalle. Kyllä, mutta uskon, että tulevaisuus sisältää monia yllätyksiä, ja voimme varata siihen aikaa. Se on positiivinen näkemys. Kyse on sen priorisoimisesta, mikä tekee meidät onnelliseksi. Täsmälleen. Haluaisin aloittaa projektin, jonka avulla voimme ilmaista itseämme taiteellisesti. Se kuulostaa fantastiselta. Mietitään ideoita ja varataan siihen aikaa. Olen innoissani mahdollisuuksista. Luovuus todella rikastuttaa elämäämme. Kyllä, enkä malta odottaa, mitä saamme aikaan yhdessä. Tehdään siitä tapahtumaan, luova matkamme odottaa. Oppitunti 5. Edisonin keksintö.
Mutta ne olivat erittäin kalliita vuonna 1879, kun Edison keksi uudenlaisen hehkulampun. Kyllä, on kiehtovaa ajatella, kuinka paljon tekniikka on kehittynyt sen jälkeen. Voin vain kuvitella, kuinka vallankumouksellinen tuo keksintö oli tuolloin yhteiskunnalle. Täysin. Se muutti ihmisten tapaa asua ja työskennellä ja toi valoa heidän koteihinsa. Ja se tasoitti tietä lukemattomille sähkötekniikan innovaatioille. On hämmästyttävää nähdä, kuinka yksi keksintö voi herättää edistyksen aallon. Kyllä, ja se on muistutus innovaatioiden merkityksestä jokapäiväisessä elämässämme. Arvostetaan Edisonin kaltaisten keksijöiden panosta, jotka muuttivat maailmaa. Ehdottomasti. Heidän perintönsä innostaa edelleen tulevia sukupolvia. Oppitunti 6. Pikakorjaus. He voivat korjata sen nopeasti, ei mitään ongelmaa. Se on lohduttavaa kuulla. Olin huolissani siitä, kuinka kauan se kestää. Kyllä, nopeat korjaukset voivat säästää meiltä paljon aikaa ja stressiä. Onko jotain muuta, mitä meidän on otettava huomioon odottaessamme korjausta? Varmista vain, että pidät omaisuutesi poissa korjattavalta alueelta. Hieno vinkki. Teen sen välttääkseni komplikaatioita. Ja jos sinulla on muita huolenaiheita, kerro minulle. Kiitos. Arvostan, kuinka avulias olet tässä tilanteessa. Milloin tahansa. On tärkeää tukea toisiamme näiden pienten hikkasten aikana. Oppitunti 7. Chicagon maantiede. Chicago on saanut paljon hyötyä maantieteellisestä sijainnistaan. Kyllä, sen keskeinen sijainti on tehnyt siitä liikenteen ja kaupan keskuksen. On kiehtovaa, kuinka kaupungin maantieteelliset piirteet voivat muokata sen taloutta. Täysin. O'Haren kansainvälisellä lentokentällä on keskeinen rooli kaupungin yhdistämisessä maailmaan. Kyllä, ja keskeisellä paikalla oleminen tekee matkustamisesta tehokasta monille ihmisille. Olen kuullut, että se on yksi maan vilkkaimmista lentokentistä. Se on oikein. On vaikuttavaa, kuinka Chicago on hyödyntänyt maantieteellistä kasvuaan. Se on hyvä esimerkki siitä, kuinka sijainti voi vaikuttaa kaupungin kehitykseen. Katsotaanpa lisää maantieteen vaikutuksista muihin kaupunkeihin. Oppitunti 8. Sääolosuhteet. Ilmassa, kun lämpötila laskee alle veden jäätymispisteen, joka on 0 celsiusastetta. Se voi luoda kiehtovia sääilmiöitä, eikö niin? Kyllä, kuten jääkiteiden ja lumihöytaleiden muodostuminen, jotka näyttävät niin kauniilta. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka luonto toimii erilaisissa lämpötiloissa. Ja nämä olosuhteet voivat vaikuttaa dramaattisesti jokapäiväiseen elämäämme. Todellakin. On tärkeää pysyä ajan tasalla säästä, varsinkin talvella. Huolehditaan siitä, että pukeudumme asianmukaisesti, kun lämpötila laskee. Kyllä, ja lämpimänä pitäminen on avainasemassa talven kauneudesta nauttimisessa. En malta odottaa, kuinka talvi muuttaa ympäristömme ihmemaaksi. Oppitunti 9. Muistojen säilyttäminen. Se on loistava tapa vangita ja säilyttää muistoja tulevaisuutta varten. Kyllä, valokuvauksen avulla voimme pitää kiinni hetkistä, jotka muuten voisivat haihtua. Rakastan sitä, kuinka yksi valokuva voi herättää vahvoja tunteita ja muistoja.
Täysin. Jokainen kuva kertoo tarinan, jota voi vaalia ikuisesti. Se on kuin ajan jäädyttämistä ja visuaalisen päiväkirjan luomista elämästämme. Täsmälleen. Otetaan yhdessä enemmän kuvia. Olen samaa mieltä. Seikkailumme ansaitsevat dokumentoida kauniisti. Tässä luodaan pysyviä muistoja, joita voimme jakaa tulevina vuosina. Kyllä, vangitaan jokainen hetki, jonka voimme. Oppitunti 10. Viikonlopun chat. Hyvää huomenta. Miten viikonloppusi meni? Hei! Se oli rentouttavaa, vietin suurimman osan siitä lukemalla ja nauttien auringosta. Se kuulostaa ihanalta. Voisin käyttää sellaista viikonloppua. Entä sinun? Teitkö mitään hauskaa? Katselin enimmäkseen joitain elokuvia ja vietin pienen seikkailun ulkona. Se kuulostaa nautinnolliselta. Joskus yksinkertaiset viikonloput ovat parhaita. Olen samaa mieltä. Ne antavat meille aikaa latautua ja rentoutua. Ehdottomasti. Tunnen olevani valmis ottamaan vastaan tulevan viikon. Sama täällä. Otetaan kaikki irti tästä viikosta yhdessä. Oppitunti 11. Värilinjan rikkominen. Tuona päivänä hän aloitti Brooklyn Dodgersissa, mikä merkitsi merkittävää hetkeä baseballin historiassa. On uskomatonta, kuinka tuo hetki haastoi niin sanotun värilinjan, joka oli ollut olemassa niin kauan. Kyllä, urheilun esteet heijastivat suurempia yhteiskunnallisia kysymyksiä, mikä teki hänen saavutuksestaan entistä vaikuttavamman. Se on muistutus siitä, kuinka urheilu voi vaikuttaa yhteiskunnalliseen muutokseen ja yhdistää ihmisiä. Täysin. Hänen rohkeutensa avasi ovet monille urheilijoille, jotka seurasivat hänen jalanjälkiä. Ja se tasoitti tietä osallistavammalle ympäristölle urheilussa. On hämmästyttävää ajatella perintöä, jonka hän loi sinnikkyytensä kautta. Hänen tarinansa inspiroi meitä jatkamaan taistelua kaikenlaista syrjintää vastaan. Todellakin, se on voimakas oppitunti rohkeudesta ja sitkeydestä kaikille. Oppitunti 12. Vapauden uusi syntymä. On turhaa, että tämä kansakunta, Jumalan alaisuudessa, saa uuden vapauden syntymän. Tuo ajatus on niin syvällinen, se korostaa vapauden ja tasa-arvon merkitystä. Kyllä, vapaus ei ole vain etuoikeus, vaan perusoikeus, jonka jokainen ansaitsee. Kansakunnalle on välttämätöntä pyrkiä jatkuvasti oikeudenmukaisuuteen ja yhtenäisyyteen kansansa kesken. Täysin. Vapauden uusi syntymä tarkoittaa irtautumista menneistä epäoikeudenmukaisuuksista. Kyse on sellaisen tulevaisuuden luomisesta, jossa jokainen voi menestyä ilman syrjintää. Ja tuo visio herättää toivoa tuleville sukupolville. Meidän on muistettava nämä ihanteet navigoidessamme omia polkujamme yhteiskunnassa. Kyllä, ne ohjaavat meitä pyrkimyksissämme edistää rauhaa ja ymmärrystä. Oppitunti 13. Muistoja, jotka jätämme taaksemme. Me kaikki jätämme elämämme, mutta useimmat ihmiset jättävät meille muiston vaaliaksemme. Se on totta. Muistot voivat olla voimakkaita, ja ne muokkaavat sitä, keitä olemme ja kuinka muistamme muita. Minulla on paljon muistoja, jotka tuovat minulle iloa ja joskus jopa surua. Jokainen muisto kertoo tarinan, joka yhdistää meidät yhteisiin hetkiin. Täsmälleen. Nuo muistot voivat herättää tunteita ja muistuttaa meitä kokemastamme rakkaudesta.
On mielenkiintoista, kuinka yksittäinen hetki voi luoda pysyvän vaikutuksen elämäämme. Kyllä, ja on tärkeää pitää kiinni noista muistoista, varsinkin vaikeina aikoina. Ne voivat tarjota lohtua ja muistuttaa meitä hyvistä hetkistä, joita meillä on ollut. Jatketaan kauniiden muistojen luomista yhdessä, ne ovat todella korvaamattomia. Oppitunti 14. Komedian subjektiivisuus. Vitsit voivat olla niin subjektiivisia. Mitä jotkut pitävät hauskana, toiset eivät ehkä arvosta ollenkaan. On kiehtovaa, kuinka komedia voi vaihdella niin paljon ihmisestä toiseen. Kyllä, komedia on hyvin henkilökohtainen asia, ja se heijastaa usein omia kokemuksiamme. Jotkut vitsit resonoivat syvästi meissä, kun taas toiset putoavat, ja se on täysin normaalia. Täsmälleen. Se osoittaa, kuinka monipuolinen makumme on, jopa huumorissa. Tämä monimuotoisuus voi johtaa mielenkiintoisiin keskusteluihin siitä, mikä saa meidät nauramaan. Täysin. Erilaisten näkökulmien jakaminen komediaan voi olla valaisevaa. Se auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin, vaikka emme aina olisikaan samaa mieltä. Kyllä, nauru on universaali kieli yksilöllisistä mieltymyksistämme huolimatta. Oppitunti 15. Liiketoimintastrategiat. Nykymaailmassa, jotta yritys pysyisi kilpailukykyisenä, sen on käytettävä tietotekniikkaa strategisen edun saavuttamiseksi. Se on täysin totta. Teknologian hyödyntäminen voi tarjota yrityksille arvokkaita oivalluksia ja tehostaa niiden toimintaa. Täsmälleen. Data-analytiikan hyödyntäminen voi auttaa yrityksiä ymmärtämään asiakkaiden käyttäytymistä ja räätälöimään palveluitaan sen mukaisesti. Kyllä, ja se mahdollistaa tehokkaamman viestinnän ja yhteistyön tiimien sisällä, mikä mahdollistaa nopeamman päätöksenteon. Uskon, että teknologian omaksuminen on olennaista innovaatioille ja edelläkävijälle nopeasti muuttuvilla markkinoilla. Täysin. Yritykset, jotka mukautuvat teknologian kehitykseen, ovat usein kestävämpiä ja paremmin varustautuneita vastaamaan haasteisiin. Vahva läsnäolo verkossa voi laajentaa merkittävästi yrityksen kattavuutta ja houkutella uusia asiakkaita maailmanlaajuisesti. Täsmälleen. Kyse ei ole vain pysymisestä, kyse on tiennäyttämisestä teknologian hyödyntämisessä asiakaskokemusten parantamiseksi. Olen innoissani nähdessäni, kuinka yritykset kehittyvät edelleen, kun ne omaksuvat uusia teknologioita ja strategioita. Oppitunti 16. Positiivinen ohjaus. Kun navigoimme läpi elämän, on tärkeää muistaa pysyä positiivisina ja avoimina uusille mahdollisuuksille, joita eteen tulee. Täysin. Positiivisen ajattelutavan ylläpitäminen voi vaikuttaa merkittävästi kokemuksiimme ja siihen, kuinka käsittelemme haasteita. Kyllä, ja avoimuus uusille mahdollisuuksille antaa meille mahdollisuuden kasvaa ja löytää polkuja, joita emme ehkä ole aiemmin harkinneet. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka näkökulman muutos voi johtaa jännittäviin seikkailuihin ja arvokkaisiin oppitunteihin. Uskon, että muutoksen hyväksyminen on välttämätöntä henkilökohtaisen kehityksen kannalta ja voi johtaa odottamattomiin palkintoihin. Täysin. Kyse on mukautumisesta ja luottamisesta siihen, että kaikella tapahtuu syystä. Ja tukemalla toisiamme näillä matkoilla voimme luoda rohkaisevan ympäristön kasvulle ja tutkimiselle. Kyllä. Kannustetaan edelleen toisiamme jatkamaan intohimojamme ja ottamaan vastaan tuntematon avosylin. Olen kaiken sen puolesta. Yhdessä voimme inspiroida positiivisuutta ja seikkailun tunnetta toistemme elämään. Oppitunti 17. Harjoitusohjelma.
Hei! Oletko jo aloittanut uuden harjoitusrutiinisi? Olen utelias kuulemaan, kuinka sinulle käy. Kyllä, tein. Olen käynyt kuntosalilla säännöllisesti, ja se on ollut niin palkitseva kokemus tähän mennessä. Se on mahtavaa kuulla. Rutiinin luominen voi olla aluksi haastavaa, mutta kuulostaa siltä, että pärjäät hyvin. Täysin. Olen keskittynyt kardio- ja voimaharjoitteluun, ja se todella auttaa minua tuntemaan oloni energisemmäksi. Se on mahtavaa. On hienoa löytää sinulle sopiva tasapaino, ja olen varma, että tulokset alkavat näkyä pian. Kyllä. Tunnen oloni vahvemmaksi ja itsevarmemmaksi, ja olen innoissani nähdessäni, kuinka paljon voin edistyä ajan myötä. Rakastan tuota ajattelutapaa. Johdonmukaisuus on avainasemassa, ja näiden pienten voittojen juhliminen matkan varrella voi pitää sinut motivoituneena. Täsmälleen. Yritän myös omaksua terveellisiä ruokailutottumuksia täydentämään harjoitteluani ja ruokkimaan kehoani kunnolla. Se on fiksu lähestymistapa. Ravinnolla on niin tärkeä rooli kuntotavoitteiden saavuttamisessa. Oppitunti 18. Uusien tekniikoiden tutkiminen. Voit aina laajentaa sitä, jos koet sen hyödylliseksi. Uskon, että uusien tekniikoiden tutkiminen voi todella parantaa taitojasi. Kunnossa. Kokeilen sitä, eri menetelmien kokeilu johtaa usein yllättäviin tuloksiin ja parannuksiin. Täsmälleen. Onko sinulla vinkkejä, kuinka sisällyttää nämä uudet tekniikat rutiinisi tehokkaasti? Kyllä, suosittelen aloittamaan hitaasti ja asteittain integroimaan tekniikat olemassa olevaan työnkulkuun varmistaen, että ne tuntuvat luonnollisilta. Tuo kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Sen avulla voit sopeutua ilman, että sinun tarvitsee tehdä liikaa muutoksia kerralla. Täysin. Huomaan myös, että päiväkirjan pitäminen edistymisestäsi voi auttaa sinua seuraamaan, mikä toimii sinulle parhaiten ajan myötä. Se on hieno idea. Reflection voi tarjota arvokkaita oivalluksia ja motivoida sinua jatkamaan rajojen työntämistä. Kyllä, ja älä epäröi pyytää palautetta muilta. Joskus ulkopuolinen näkökulma voi tuoda esiin parannettavia kohtia. Arvostan neuvoasi. Uskon, että näiden kokeileminen ei vain paranna taitojani, vaan myös pitää minut innostuneena prosessista. Oppitunti 19. Valokuvauksen suosikit. Onko sinulla suosikkipaikka valokuvaamiseen täällä, vai oletko edelleen tutkimassa eri paikkoja? Ei erityisesti. Nautin uusien paikkojen tutkimisesta ja ainutlaatuisten hetkien vangitsemisesta missä tahansa menenkin, mikä pitää asiat jännittävänä. Se on upea ajattelutapa. Joskus odottamattomimmista paikoista voi saada upeimmat valokuvat. Täsmälleen. Rakastan jännitystä löytää piilotettuja helmiä, jotka eivät ehkä ole tyypillisellä turistipolulla. On varmasti tyydyttävää löytää niitä kohtia, jotka resonoivat taiteellisen visiosi kanssa ja tuovat ideasi eloon. Täysin. Se on kuin aarteen etsintää, ja jokainen onnistunut laukaus tuntuu voitolta. Luulen, että minun pitäisi liittyä kanssasi johonkin valokuvausseikkailustasi, olisi hienoa oppia luovuudestasi. Haluaisin sen. Kokemuksen jakaminen olisi hauskaa, ja voisimme inspiroida toisiamme erilaisilla näkökulmillamme. Suunnitellaan päivä tutkiaksemme jotain uutta ja vangitaksemme ympärillämme olevaa kauneutta. Kuulostaa mahtavalta seikkailulta. Oppitunti 20. Ehdotusten sisällyttäminen. Okei, harkitsen myös sen sisällyttämistä. Neuvoistasi on ollut todella apua suunnitelmieni suunnittelussa. Se on hienoa kuulla.
On aina hyödyllistä olla avoin uusille ehdotuksille, varsinkin kun pyrit parantamaan. Täysin. Mitä muita ehdotuksia sinulla on, jotka voisivat parantaa lähestymistapaani tai tehdä prosessista sujuvamman? Mielestäni on tärkeää asettaa selkeä aikajana tavoitteillesi, koska se voi auttaa sinua pysymään raiteilla ja keskittymään. Kuulostaa viisaalta strategialta. Määräajat voivat luoda kiireellisyyden tunteen, joka motivoi minua suorittamaan tehtäviä. Kyllä, ja älä unohda juhlia saavutuksiasi matkan varrella riippumatta siitä, kuinka suuria tai pieniä ne ovat. Olen täysin samaa mieltä. Edistyksen tunnustaminen voi tarjota rohkaisua, jota tarvitaan jatkamaan eteenpäin. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa ylläpitää positiivista ajattelutapaa koko matkan ajan. Olen innoissani voidessani toteuttaa nämä ideat ja nähdä, kuinka ne vaikuttavat edistymiseeni. Kiitos tuestanne. Oppitunti 20. Rauhoittavat väripaletit. Olen innoissani aloittaessani rauhoittavan väripalettini luomisen. Uskon, että se lisää luovaa tilaani suuresti. Kuulostaa upealta projektilta. En malta odottaa, kuinka värit yhdistyvät luomaan rauhoittavan tunnelman. Kyllä, uskon, että oikea paletti voi vaikuttaa mielialaan ja tuottavuuteen tehden siitä olennaisen osan työtilaani. Täysin. Valitsemalla värit, jotka resonoivat sinua henkilökohtaisesti, voit luoda tilan, joka todella tuntuu omalta. Ajattelen sisällyttää pehmeitä sinisiä ja vihreitä sävyjä, sillä niiden tiedetään herättävän rauhallisuuden ja keskittymisen tunnetta. Ne ovat loistavia valintoja. Pehmeät värit voivat todella auttaa vähentämään stressiä ja luomaan rauhallisen työympäristön. Voin jo kuvitella, kuinka eri sävyt sulautuvat yhteen ja tekevät tilastani kutsuvamman alueen. Jään innolla näkemään lopputuloksen. Älä unohda jakaa edistymistäsi kanssani. Haluaisin nähdä, kuinka se käy. Ehdottomasti. Pidän sinut ajan tasalla ja toivon, että voimme luoda täydelliset tilat yhdessä. Oppitunti 22. Yksityiskohtien vahvistaminen. Selvä, voitko ilmoittaa minulle tapaamisemme päivämäärän ja kellonajan? Haluan varmistaa, etten jää kaipaamaan sitä. Varma. Kokous on suunniteltu ensi tiistaina kello 15.00. Lähetän sinulle muistutuksena kalenterikutsun. Kiitos. Sen lisääminen kalenteriini auttaa minua varmasti pysymään järjestyksessä ja varmistamaan, että olen valmistautunut. Olen samaa mieltä. Tapaamisia on niin helppo unohtaa, varsinkin kun sinulla on kiireinen aikataulu. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että olen valmis saamaan kaiken tarvittavan materiaalin keskusteluamme varten. Se on hieno lähestymistapa. Valmistautuminen antaa meille mahdollisuuden hyödyntää aikaa yhdessä ja kattaa kaiken, mitä tarvitsemme. Täysin. Odotan innolla tapaamistamme ja keskustelemme ideoistamme tarkemmin. Minä myös. On aina jännittävää tehdä yhteistyötä ja ideoida uusia konsepteja yhdessä. En malta odottaa, mitä saamme aikaan. Uskon, että se johtaa upeisiin tuloksiin. Oppitunti 23. Valehaastatteluharjoitus. Harjoittelitko vastauksiasi tulevaa haastattelua varten? Mielestäni valehaastattelut voivat olla uskomattoman hyödyllisiä. Kyllä, tein. Olen tehnyt pilahaastatteluja ystäväni kanssa, ja se todella auttaa minua tuntemaan oloni valmiimmaksi ja itsevarmemmaksi. Se on upeaa. Harjoittelu simuloidussa ympäristössä voi lieventää painetta, kun todellinen asia tulee esiin. Täysin.
se antaa minulle mahdollisuuden tarkentaa vastauksiani ja oppia ilmaisemaan ajatukseni selkeästi. Olen täysin samaa mieltä. Jos joku antaa palautetta, se voi myös auttaa tunnistamaan parannuskohteita, joita et välttämättä huomaa itse. Kyllä, ja on rohkaisevaa tietää, että voin harjoitella kuinka käsitellä odottamattomia kysymyksiä tai skenaarioita, joita saattaa syntyä. Täsmälleen. Mitä enemmän harjoittelet, sitä luonnollisemmiksi vastauksesi tulevat, mikä voi vaikuttaa merkittävästi haastatteluun. Tunnen olevani nyt paljon paremmin valmistautunut haastatteluun ja arvostan rohkaisuasi harjoitella. Olen iloinen kuullessani sen. Jatkakaamme toisten tukemista valmistautuessamme vastaaviin haastatteluihin ja uratavoitteisiimme. Oppitunti 24. Aseman löytäminen. Onko lähin asema täältä? Haluan todella varmistaa, että löydän sen helposti ennen matkaamme. Varma. Se on vähän kaukana, mutta jos kävelet suoraan noin 10 minuuttia, pääset päärautatieasemalle ilman ongelmia. Se on hienoa tietää. Arvostan ohjeita, haluan varmistaa, että minulla on tarpeeksi aikaa päästä junaan. Kyllä, on aina viisasta suunnitella etukäteen, varsinkin matkoilla. Koskaan ei tiedä, milloin viivästyksiä saattaa esiintyä. Täsmälleen. Varmistan, että lähden aikaisin, jotta voin juoda kahvin tai jotain, kun odotan junaani. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Pieni herkku voi aina tehdä matkasta nautinnollisempaa. Varmasti. Ja on mukavaa rentoutua hetki ennen matkan alkua. Kyllä, sen ajan käyttäminen itsellesi voi todella antaa positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Odotan innolla seikkailua. Pidetään yhteyttä, kun olemme matkoillamme. Oppitunti 25. Lapset ja avioero. Monet lapset kokevat olevansa heidän syynsä, kun heidän vanhempansa eroavat. Kyllä, se on sydäntä särkevää, koska he usein kantavat sitä taakkaa tarpeettomasti. Lapset eivät aiheuta avioeroa eivätkä heidän pitäisi tuntea siitä vastuuta. Täsmälleen. On tärkeää, että vanhemmat vakuuttavat heille, että se ei ole heidän vikansa. Viestintä on avainasemassa auttaessaan lapsia käsittelemään tunteitaan tällaisina aikoina. Kyllä, he tarvitsevat tukea ja rakkautta selviytyäkseen noista vaikeista tunteista. On tärkeää luoda turvallinen tila, jossa he voivat ilmaista ajatuksiaan. Täysin. Ymmärryksellä he voivat parantua ja siirtyä positiivisesti eteenpäin. Muistetaan puolustaa heidän hyvinvointiaan ja henkistä terveyttä. Oppitunti 26. Kaupunkien yhdistäminen. On kiehtovaa ajatella, kuinka koko Pohjois-Amerikan infrastruktuuri on kehitetty mahdollistamaan autojen ajaminen kaupungista toiseen. Kyllä, valtateiden ja teiden kehitys on muuttanut merkittävästi tapaamme matkustaa ja olla yhteydessä toisiinsa. Täsmälleen. Se on helpottanut ihmisten tutkimista eri alueilla ja kulttuureissa mantereella. Ja se on avannut myös taloudellisia mahdollisuuksia, jolloin yritykset voivat menestyä tavoittamalla asiakkaita eri paikoissa. Täysin. Matkustamisen helppous on muuttanut paikallista taloutta ja tehostanut matkailualaa valtavasti. Kyllä, ja kyvyllä ajaa pitkiä matkoja, perheet voivat muodostaa yhteyden helpommin, mikä edistää suhteita pitkien matkojen yli. Uskon, että tämä keskinäinen kytkös on tehnyt yhteiskuntamme yhtenäisemmäksi, kun opimme toisiltamme matkustamalla.
Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka niinkin yksinkertainen asia kuin tie voi luoda verkoston kokemuksia ja tarinoita, joita jaetaan ihmisten kesken. Odotan innolla, miten liikenne kehittyy tulevaisuudessa, erityisesti sähköajoneuvojen ja kestävien matkustusvaihtoehtojen lisääntyessä. Oppitunti 27. Luonto ja historia. Luontoon ja historiaan keskittyvä matka olisi täydellinen. Molempien elementtien tutkimisessa on jotain niin rikastuttavaa. Se kuulostaa kiehtovalta. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kohteita, jotka tuovat kauniisti esiin molemmat näkökohdat? Ajattelin vierailla kansallispuistoissa, joilla on rikas historia, kuten sellaisia, joissa on muinaisia alkuperäiskansojen kulttuureja. Se on hieno idea. Luonnon kokeminen samalla kun oppii maan historiallisesta merkityksestä luo syvemmän yhteyden ympäristöön. Täsmälleen. On kiehtovaa nähdä, kuinka luonto on vaikuttanut ihmiskunnan historiaan ja päinvastoin kautta aikojen. Kyllä, ja henkeä salpaavien maisemien ympäröimä voi lisätä arvostustamme sekä luonnosta että sen tarinoista. Uskon, että uppoutuminen sellaisiin kokemuksiin ei vain kouluta meitä, vaan myös inspiroi meitä suojelemaan näitä luonnon aarteita. Täysin. Tutkitaan joitain paikkoja, jotka tarjoavat opastettuja kierroksia, jotka syventävät alueen historiaa ja esittelevät sen kauneutta. Olen innoissani tästä suunnitelmasta. Seikkailun ja oppimisen yhdistäminen tekee varmasti unohtumattoman matkan. Oppitunti 28. Matkustamisen haasteet. Oletko kohdannut haasteita matkustaessasi? Tiedän, että joskus se voi olla hieman ylivoimaista. Kyllä, kielimuurit vaikeuttivat viestintää toisinaan, mikä oli melkoista haastetta. Se on ymmärrettävää. Se voi olla vaikeaa, kun yrität kysyä reittiohjeita tai tilata ruokaa ja paikalliset eivät puhu kieltäsi. Täsmälleen. Muistan kerran, kun yritin pyytää apua matkatavaroideni kanssa, ja päädyin käyttämään monia eleitä saadakseni asiani perille. Se kuulostaa turhauttavalta, mutta on vaikuttavaa, kuinka luovia voimme olla tällaisissa tilanteissa. Ehdottomasti. Huomasin, että jopa kielimuurista huolimatta ihmiset olivat usein valmiita auttamaan, jos lähestyt heitä hymyillen. Se on hieno asenne. Joskus ystävällinen käytös voi ylittää kuilun tehokkaammin kuin sanat. Kyllä, ja opin myös, että käännössovelluksen lataaminen voi olla todella hyödyllistä näinä vaikeina hetkinä. Se on fiksu idea. Tekniikka voi olla hengenpelastaja matkoilla, mikä helpottaa navigointia tuntemattomissa paikoissa. Oppitunti 29. Helppo huolto. Hyvä pointti. Haluan myös löytää jotain, joka on helppo puhdistaa, koska tiedän, kuinka tärkeää on pitää tilat siistinä. Täysin. Mitä tulee huonekaluihin tai kodinkoneisiin, helposti pyyhittävien materiaalien valitseminen voi säästää paljon aikaa ja vaivaa. Kyllä, ja mielestäni se edistää myös miellyttävämpää asuinympäristöä, kun kaikki näyttää tuoreelta ja hyvin hoidetulta. Ehdottomasti. Lisäksi, jos sinulla on lemmikkejä tai lapsia, helposti puhdistettavat esineet voivat olla hengenpelastaja päivittäisessä kunnossapidossa. Se on totta. Olen huomannut, että jotkin kankaat ja pinnat on suunniteltu erityisesti hylkimään tahroja ja roiskeita, mikä on erittäin käytännöllistä. Täsmälleen. Näihin materiaaleihin sijoittaminen saattaa maksaa hieman enemmän etukäteen, mutta ne voivat säästää rahaa ja stressiä pitkällä aikavälillä. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on älykkäiden valintojen tekemisestä,
jotka sopivat elämäntyyliisi ja pitävät tilasi upean näköisenä. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi myös pohtia, kuinka muotoilu täydentää yleistä estetiikkaamme samalla kun se on toimiva. Se on hieno idea. Tehdään lista ostoksillemme liittyvistä kriteereistä, jotta voimme pitää silmällämme todella tärkeitä asioita. Oppitunti 30. Luotettava mekaniikka. On tärkeää löytää luotettava mekaanikko. Loppujen lopuksi haluat jonkun, joka on rehellinen ja oikeudenmukainen sinulle. Se on hyvä pointti. Olen etsinyt luotettavia suosituksia, koska haluan varmistaa, että autoni on hyvissä käsissä. Kyllä, se voi olla melko stressaavaa, kun et ole varma siitä, keneen voit luottaa huolehtimaan ajoneuvostasi. Täysin. Mielestäni on hyödyllistä kysyä ystäviltä tai perheenjäseniltä heidän kokemuksiaan, sillä henkilökohtaiset suositukset voivat olla pitkälle. Olen samaa mieltä. Lisäksi online-arvostelujen lukeminen voi myös antaa sinulle käsityksen mekaanikon maineesta ja luotettavuudesta. Kyllä, ja on aina hyvä idea käydä kaupassa ja keskustella mekaanikon kanssa etukäteen. Voit mitata heidän ammattitaitonsa sillä tavalla. Täsmälleen. Hyvä mekaanikko on valmis selittämään tarvittavat korjaukset ja vastaamaan kaikkiin kysymyksiisi epäröimättä. Ehdottomasti. Haluan olla varma siitä, että autoni huolletaan kunnolla ja että minua ei hyödynnetä. Se on täysin ymmärrettävää. Kun löydät oikean mekaanikon, se voi vaikuttaa auton huoltokokemukseesi.